oppilaat voivat palauttaa tehtäviä Moodlen kautta. Ja laitamme taas muokkaustilan päälle. Tulemme sitten lisäämään aktiviteetin. Ja se löytyy tästä, eli tehtävä. Tämän avulla oppilas voi palauttaa joko tiedoston tai liittää verkkotekstin suoraan Moodleen. Ja tämä menee sitten opettajalle arvioitavaksi. Lisäämme tehtävän ja taas annamme nimen. Tässä voit liittää tiedostoja, joita oppilas voi esimerkiksi korjata ja palauttaa. Voit tarkentaa, milloin näitä tehtäviä voi palauttaa, mikä on aikaisin ajankohta ja viimeisin ajankohta. Jos tällä ei ole väliä, ota rastit täältä pois. Tässä valitset, palautetaanko tiedostoja vai verkkotekstejä. Myöhemmin voi myös käyttää OneNotea. Ja tässä valitaan, annatko sanallisen palautteen tai lataatko CSV-tiedoston, jossa näet kaikkien oppilaiden työt ja voit Excelissä lisätä näitä palautteita vai palautatko tiedostoja, mitkä olet korjannut. Ja tässä voit valita, miten arvioit, annatko pisteitä vai käytätkö asteikkoa. Ja tältä näkymä näyttää opettajalle. Eli näet, kuinka monta opiskelijaa, kuinka monta palautusta ja kuinka monta tehtävää et ole vielä arvioinut. Ja pääset palautuksiin tästä. Tällä hetkellä palautuksia ei ole vielä yhtäkään. Oppilas näkee tämän palautustehtävän tällä tavalla. Lisään palautuksen. Ja tässä minulla on vaihtoehtoja. Voin palauttaa valmiin tiedoston tai liitän tekstin tähän. Tässä on tärkeää pitää mielessä se, että jos oppilas kirjoittaa tekstin tässä selaimessa, istunto voi vanheta ja pahimmassa tapauksessa oppilas voi menettää työnsä. Eli parasta on, että kirjoitetaan Wordissä tai jossain muussa sovelluksessa, kopioidaan ja liitetään se tänne. Nyt oppilas on palauttanut tehtävän ja voi vielä tarkastella tätä täältä. Opettajan näkymä näyttää tältä. Menemme nyt tehtävään ja näemme, että opiskelijoita on 1, palautuksia 1, joten näytämme palautukset. Jos haluat, voit vielä lukita palautukset. Sen voi tehdä tästä. Tai jos sinulla on useampi oppilas, voit valita ne oppilaat ja valituille lukitaan palautukset. Oppilaalta arviointi näyttää tältä.